Aloitetaanko me? Miksi? Miten tätä piti tehdä? Mä en muista enää, miten tämä tapahtuu. Terve, me ollaan ihan just imus. Joo, mä No, mä voin vaikka kuvata tämän videon. Miten mun pitäisi innostua siitä, että mä ränkätän pullia? Vittu, mä oon aina halunnut olla Jaakko Porkka. Niin minäkin, siksi me tehdään tämä. Just näin. Tervetuloa kaikille, mä oon Arttu Lindeman. Kuinka monesti me aloitetaan tämä video? Kuka vii kuseen? No niin, mennään tämän päivän videoon. Tänään me ränkätään pullia. Me pistetään pullat paremmuusjärjestykseen, jotta sitten kun sinä kutsut isovanhemmat kyllä, niin... Tiedät mitä pullia ostaa. Näin. Jos ei niitä enää oo, niin vaikka sitten naapureille. Sehän kääntyi synkäksi. Ensimmäinen pulla. Hei, pitäisikö mä tehdä se tierlisti meille? Odotanko, mulla tulee tämä vitun nauhoitusvehe tältä. Mulla on vähän teknisiä ongelmia vielä, kun tää on vähän uusi formaatti meille, tämä tämmönen niinku ammattitaitoisuus. Eli siellä on S-tier, A-tier, B-tier, C-tier ja F-tier. Kyllä te tiedätte. Tää tuntuu niinku mä olisin Amazonin sademetsässä, kun kasvustoa ja sitten tässä syntyy tämmönen joki. Ja me ollaan siis oltu vähän pitkällä tavalla tässä. Mulla on ollut vähän paljon mielen päälle. Ihmiset ei niinku ymmärrä, että miksi me ollaan siirrytty tämmöiseen paskakontenttiin, niin pitäisi niinku vähän niinku pohjustaa sitä. No niin, mä unohdin tämän jutun ihan jopa. Niin siis tuota... sulla lapsi. Joo, pahoittelen, että kukka ei ole jumissa tai mitään, mutta tuota, me ei voi tehdä semmoista paskaa ennen. Ymmärrättekö? Me ollaan vaarassa joka kerta, kun me tehdään semmoista sisältöä. Tässä on hyvä syy, että miksi me ränkätään pullia eikä olla laittaa toista jummiin johonkin vitun puuroon. No niin, kerro vaan. No niin. Mä oon tähän ihan hiljaa. Mulla on syntynyt lapsi. Kaku kai vanha. Onneksi olkoon. Kiitos. Kummiste. Miltä tuntuu olla kummiste? Aika tyhjiltä näyttää. Tässä on siis iso syy siihen, että miksi tämmöstä paskaa nyt sitten tehdään. Niin kuin ei siinä, että Olille sattuisi jotakin, mutta se, että jos lapsia esiin ilman issään, niin sehän se on se pahin asia. Niin, se ei voi vaan tapahtua. Mutta jos mä saan tälle videolle tarpeeksi tykkäyksiä, niin pistetään Olli Megis arkkuun. Mitä? Häh? Ai eikö? Eikö me tehdäkään noin semmoista kontenttia? Voidaan tehdä. Tehdään yksi. Yksi vielä. Once and for all. Et sä kuule siinä. No niin, kiitos. Make sure to smash that like button. Se ei tuu mitään tehosta etä näköjään. Palata vauva itkoa kuulemma hyvää painotusta. Eikö mä haluan vielä haastatella, kun ihmisiä kuitenkin kiinnostaa sun issiys, niin miltä se tuntuu vaihtaa niitä vaippoja? Mulla on kotihoitaja. En mä osaa hoitaa niin. Eikä ole. On. Tehdä tämä ihan lekkeriksi. Issyä vai? Kyllä mä sillä viikottaa laitan rahaa tilille. Se on kuukausi. No niin, mennäänkö tämän päivän aiheeseen? No niin, eka pulla. Vanilja Viener! Kuvaajalla ihan hymy perseessä, tietää että tasan tarkka, että vittu mitä se haluaisi lipua kielelle. Ja se ei ole sama asia, mitä nää kuristit pimeyden. No niin. Ota, mä otan kuvaa siitä. Vittua, kun otat. Kyllä sä tiedät, ruoka syö ensin. Mitä? Niin justi. No niin, mä pistän tämän meille puoleksi, niin voidaan maistella. Pistä vaan. Mikä tämä oli? Vanilja Viener? Vanilja Viener. Kuulostaa ihan siltä, teikkö sun koululta. Vaniljasta. Vanilja Viener. Se on tullut jo selväksi. Mä oon hyvä, että on vähän vittumaisen kovaa tuo, mutta nää ei oo kyllä niinku mitään maailman tuoreempia myöskään. Kyllä mä näkisin tämän kahvipäivässä. Laita A-tieri. Pitäisikö se laittaa, että V ja tupla V, niin kuin Volkswagen. V. V. Vanilja Viiner A-tierillä. Tai niinku Ville Valtteri Vonttinen. Olli. Tämä oli tässä. Seuraavaksi vuorossa on voisilmäpulla. Vanha klassikko, tuttu TV:stä. Ai perkele. Pitäisikö mä hakea mikro? Meillä on. Niin, meinasin, että pitäisikö se hakea tähän. Ei. Mihin sä nyt se haaruka, eikö veitte heitit? Ulkonäöstä ainakin miinuspiste, että on valahtanut täyte tänne sivulle. Ja toi on tuon limane. Niin jo. Niin kuin sinäkin. Ihan liian makiaa.
Tämä maistuu taikinalle. Tämä maistuu piparitaikinalle. Piparitaikina maistuu ihan pitu hyvälle. Koita sanoa saada yksi ihminen tuolta sun puolelle, joka sanoo, että piparitaikina ei maistu hyvälle. Se maistuu hyvälle, mutta jos sä oot syömässä pullaa, niin oletaksä se maistuu piparitaikinalle? Sä haukkaat omenasta ja se maistuu jogurtille. Eihän se ole silloin hyvä asia. Ei ole paras voisilmäpulla, mitä mä oon syönyt, mutta... Ei tosiaan ole. Oon vittu hiljaa, kun mulla on puheenvuoro. Mitä? Tää menee hyvin. Huonosti. Niin kuin harjoiteltiin eilen, muistatko? En minäkään. No niin, mitä sä sanot sitä pullasta? Sano nyt. Mun mielestä Muista ihan... käsi ylös, kun vittu, puhuu. Anna mä nyt puhua. Olli. Puhun nyt. No niin. Mä ajattelin, että sun ei tarvitse toista mun etunimeä sen takia, että mä haluan puhua. No niin. Ihan jees. Joo, niin selvä. Voi silmäpulla menee C-tierille. Mitä vittua? Se on B-tierin kamaa. Mikä oli? No niin, anna seuraava pullo. Aika hyvin meni tuohon, komista. Tämä on Leipuri ananaspassi. On. Passi? Mikä? Passion. Mikä passion? Passion. Leipurin ananaspassion. Ananaspassionista puheen ollen. Ananaspassionista puheen ollen. Tämä video on kaupallisessa yhteistyössä Hartwall Jaffan kanssa. Tuo herrasmies osti juuri Jaffa Juisi ananaspassionia. Aion haastatella häntä ja samalla häntä filmataan salaa. Päivää herra! Oletteko kuinka pitkään jäänyt Jaffa Juisia? Kiitostiko sulle kaupoissa? Kävisikö teillä pienimuotoinen vaihtokauppa? Ei. Mulla on täällä 6 limonaadia yhden sijasta. Ei, kiitos. Oletteko aivan varma? Ei kelpaa. Jaffa Juisi, ananaspassion. Jaffa Juisi, jokaisen herkkuaan. Jos päädyt sitä maistamaan, ihan milloin, koska vaan. Makunystyröitä alkaa tanssittaaan. On passionia ja ananasta, ananasta ja passionia. Jaffa Juisi, janon sammuttaa. Herkullinen juoma on ananas ja passion. Kyllä, kyllä se näin on, hei. Maista kesän ensi maku. Uusi Jaffa Juice Ananas Passion. Täällä syödään sekä juodaan ananas passionia. Tänne on tehty tämmönen pikku kiemura. Tää on mun mielestä niinku esillepano on 10/10. Saanko minäkin vaan vittu, vaikka nämä on molemmat? En tykkää. Tuu. Ihan järkyttävän makuna. Ihan luokatonta paska. Mitkä oranssia nallekarkkeja, jotka on sulatettu semmoseksi tahanaksi? Tuo maistuu siltä. Ihan luokatonta paska. Ja se on jotenkin pieniä yksittäisiä semmoseja sattumia sisällä. Mutta tämä on hyvä. Onneksi tällä voi huuhtoa sen pois. Tämä niinku maistuu siltä, mitä ananaspassioni niin pitää maistua. Mikä se on nahdosta? Ei mikään. No niin, mihin me laitetaan? F-tieriin vittu. Mikä se oli? Ihan luokatonta paska. Laita tätä paska. Seuraava pulla. Pirkan porkkana kakku. Eihän se ees sitten pulla. Tää on kakkus. Me arvostellaan tää pullona. Tää näyttää muffinsilta, mutta nimi on kakku. Miten vittu nää syöt sitä, kun munkin pitäis syödä sitä? Ava. Mulla on lapsi, mutta vähän miettii, että mitä, mihin mä kosken. On. Kyllä tästä kuule kuva ja innostaa. Mä sanoisin, että S. Kyllä tää menee S. Se on aivan helvetin hyvä. Mikä se oli? Porkkana kakku. Eli PK. PK. On. Siis aivan törkeä hyvä. Eteenpäin. Dallas-pullo. Mutta mä en tiennyt, että tämä on hyvä. Dallas-pullo on aina. Sori, ei oo niin hyvä. Ei olekaan niin hyvä. Tää on hyvä. Tää on hyvä, mutta ei niin hyvä. Tää on hyvä, mutta ei ole verrattuna tuohon äskeiseen porkkanakakkuun, niin tää ei oo niin hyvä. Jos sun pitäisi nyt niinku laittaa sun oma elämä jollekin näistä tiereistä, mihin sä sun laittaisit? Tällä hetkellä. Mä laittaisin sen D-tieri. Eli tuo Dallas-pullo, mihin se menee? Elikkä DP. Mihin laitetaan dippi? Miten nää ylipuhuit mut tähän videoon? Minä. Tuli tuottaja idea. Mihin me laitetaan? Me laitetaan se A-tieri. A-tieri? No vittu, se on Dallas-pulla, se on aina hyvä. Okei, B-tieri. Mäkin sanon, että B. Se on hyvä, voi olla, niin kuin, ei mitään ongelma. No niin, DP menee B:lle. Voi kaikkea jännittää, mitä tulee seuraavaksi. Tää onkin mielenkiintoinen. Croissant Wiener. En ole koskaan syönyt, enkä varmaan söiskään, niin kuin ulkona perusteella. No miten niin? Tämähän on herkullisen näköinen. Kaikki, mikä päällä on tommoista tomusokeria, niin mä jotenkin fiilaan. Se vaan näyttää niin kuin siltä, että se on niinku... Kyllä rasista. Mitä? Mä väitän, että tämä on erittäin hyvä. No joo. Tää on tämmönen nisu. Mikä? Nisu. Nisu on joku kissalajike.
Ihan paskaa. Ei se ole. Ai tämä? Niin. Ei ole. Ei ole. Tulee tommosia rusina-yllätyksiä tuolta. Hyviä. Tää on hyvä. Tää on niinku croissantti ole, mut ei ole D-tieri. Tää on D-tieri. Tämä oli hyvä. Vitut. Tää on paljon hyvempi kuin D-tieri. Paljon hyvempi. Se niin kuin santeri. Seellä. Tähän on uskomaton video. Kaikkia kiinnostaa, että mikä pulla on paras. Fatser Big Texas on seuraavana luvassa! Mä käyn kuseella tuolla. Mitä? Mä käyn nyt vaan kuseella. Nytkö? Saanko mä nyt käydä? Editori voi sitten varmaan vaihtaa tässä kohtaa tänne Ollin mikrofoniin. Joo, tervetuloa vaan takaisin. Big Texas. Big Texas. Miten Texasissa puhutaan? Ei, äijä. kaikki vittu halvaantuneet. Tämä on vähän Big Texasia. Näytät ihan Lauri Tähkältä vittu. Mulla on tässä, niinku, odotan innolla. Mulla on tässä, sulla on veitsi siinä. No niin, leikka nyt vittu. Siis tämähän on ihan mässätty kanelilla tämä pullo. Niin jo. No kaikki pullat oikeesti maistuu ihan samalle. Sun makuunnisturat ei vaan kehittynyt. Seuraava pulla. No anna sille arvosana. Anna arvosana. Mitä vittua nää nyt alat sinä lukemaan? Poliisi. Kuulostaa lempieltä, mutta tarvittaessa valmis leveä harteen puolustamaan rötöstelijöiden pöljyksiä, kohan niitä oululaisia tai jopa tulliisia tulleet. Mitä vittua nää nyt selit? Lukki vaan. Tää on siis kahvipöydässä erittäin hyvä pullo mun mielestä. Big Texas. Tuo sopii varmaan kahvin kanssa, vaikka en kahvista tykkääkään. Vitustakö se sinä sitten tiedät? Ja seuraava pullon pari! Mitäs meitä täältä löytyykään? Nyt on kuulkaa semmonen, mitä kaikki hakee Alepan. Paistopisteeltä 4 aamuyöstä. Sano mun sananen. Berliinin munkki. Eko? Se on siin. Se on Berliinin munkki. Sori, täytteet jäi tänne, mutta se on Berliinin munkki. Kuorta joo. Se... Vittu, rauhoitu! Mihin nää viet sen veitsen joka kerralla? Mua oikeesti... Mitä? Kiitos. Kaikki ihan hyvin. Mitä? Pienet tuhkatkin pesästä. Oi oi, kato mikä hillot sieltä tulee. Oi. Ei oo mikään yllätys varmaan tässä vaiheessa elämää. Haluatko, että mä laitan tämän veitteen poikittaa sun kurkkuun? Eikö se aika paljon käytännöllisempi laittaa se vasta? Mä otan tämän, kun tuossa on enemmän täytettä. Korutetta. No ota. Ota. No niin. Tuliko noin hyvä meitä? Kyllä se pistää hymyilyttää. Kyllä se BM pistää hymyilyttää. Hymyilyttää melkein yhtä paljon kuin BBC. No, voitko nyt kertoa ihmiset, mikä se on? En. Se on siis uutisverkosto. Tästä ei varmaan niinku kysymystä, että mihin tuo kuuluu. Se menee tuonne STR. Kyllä se on STR. Ala sattumaa, naiset ei. Ja herrat. Sattuma tulos. Mitä? Tutti frutti. Siis tuo ei voi olla hyvä. Mihin nää taas veitsen? Tää oli nerokas. Universal sainakkaa mut käsikirjoittaa biisejä. Varmaan heittäisin pikkasen paremmat riimit kuin Lukas Leon. Äijä, miks sä veitsen? Vähän niinku Kärppälin tapettiin. Tää näyttää ihan perseeltä, niinku lapsi ois tehnyt tämä. Mikä tämä on täällä? Tämmönen niinku... Oranssi tahna. Ai vitun paska. Tää on ihan hirviä. En tosiaan syö. Aivan kauheeta paska. Mitä nää riehut? Tuo maistuu semmoselle imettävälle karkille. Mikä karkki, joka imettää niinku? Ei oo hyvä. Seuraava pulla. Laita se sinne F-ään. Varmaan aivan hirveänä tarvi kyseä. Mikä se oli? Tuntitruppi. TFM, eli Team Fortress Mode. Mitä vittua? Kaveri huumori tai pikkusen kuivaksi kerännyt mennä tässä joululomalla. Mihin sä veitsen? Joo, Olli, se oli ihan hyvä juttu, mutta... Se on kertsi. Tässä vaiheessa mä haluan vaan nauttia matkasta. Mikä sua naurat? Tämän nimi oli Fatser pääsiäispullo, mutta mä tiedän for a fact, että tämä ei ollut Fatser pääsiäispullo nimeltään, kun me haettiin tämän. Mulla alkaa oksetta. Mullakin. Mä tiedän nyt, että alkaa turvottamaan kohta.
No niin, pääsiäispullo. Pullissa olisi clickbait, niin tämä on se. Meijä. Se nimetään vaan sesongin ja trendin mukaisesti. Mut sisältö on täyttä paskaa. Kattokaa miten ohut tämä on. Tämä on ohuempi kuin Ollin lompakko. Tämä on rahkapulla. Laita se äppää. Ihan siis paskaa. Rahkapulla, pääsiäispullo. Klassikko. En mä sit tiennyt, että tuosta on tullut. Mä ostin tommosen. Ei saa puuttua. Okei, tää on kyllä kuiva. Ei. Mutta on hyvä makuna. Ei sulla suus. Laitanko B:lle? Mulla on myös lisää giflareita. Choco caramel. Choco caramel. Haista niitä. Haise ihan karkkikaupalla. Kuva ja syötä nyt yhden tommosen choco caramelia. Laittaa mihin tieriin se kuuluu. Sillä on niin neläkä, että se menee varmaan äsken. Niin mennäkin. Dehe. Kyllä tää on yhtä paskaa kuin mun elämä. Tässä on potentiaalia. Tässä on. Tuossa äskeisessä ei. Mitä nää haisee? Vaniljalle. Hyppileit. No joo. Toi jos ei. No, nää väitän, että on parempaa kuin mun elämä. On se. Sweet lemon munkki. Tänikö olisit harrastanut seksiä 6 tuntia putkeen. Ei tää enää kivaa tässä vaan. Tää ei täytä tänne, mutta... Kyllä on tässä veitsi. Sanottaa oikein sanat. Minä veitsen veitsi. Mä haluan tietää, mitä mä syön. Sweet lemon munkki. Okei. Okay. Sweet lemon munkki. Kuulostaa ihan hyvältä. Kuulostaa ihan hyvältä. No ei muuta oo. Onko jopa F? Siis tuo on F. Vanelma munkki. Et nää osaa. On hiljaa, mulla on ilmakiväri kotona. Herran jumala, nää täällähän niinku sinisapoo taasin leviikset täällä. Miks tää on koko ajan mennyt vaan paskemmaksi ja paskemmaksi nää pullo? Tuo menee... Äppä. Eikä mene. Menee C:lle. Vitut menee. Se oli ihan hyvä. Vitut. Munkki on... Se on D sitten, se on kompromissi. Noniin, kompromissi, joo. Mikä tuo on? Passi on piiras. Ei. Ei tää ees oo pullo, tää on piirakka. Kuuntele. Ei. Miksi tämmösiä valmistuu? Ontto sisältä. Se oli tosi paljon täytettä. Liian makia. F-tier. Nutella muffinssi. Miksi? On se kysymys. Laitan sen kuitenkin D:lle, koska se ei ollut läheskään niin kuvattu kuin äskeistä. Munkkirinkilä. Siinä se on. Tämähän on monikäyttöinen. Tätä voi syödä ja... Ja. Ei mitään. Niin sano vaan. Mitä? Sano nyt kun aloitit. En mä keksi. Se on S-tier. Lista on valmis. Kai oli nyt viime. Oli. Luen, kiitos. Tykkää videosta, tilaa kanavaa. Sekä kommentoi alas, että mitä me tehtäisiin seuraavalla kerralla tässä samassa studiossa. Hyvää ilanjatkoa kaikille katsojille ja muistakaa kierrättää. Käyttäkää pidesuihkua.